Täällä on Planeetta-uutisten vieraana tänään Vilanderin Anu. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Tervetuloa. Me ajateltiin uteliaina ihmisinä vähän katsella tuota sun karttaa, että niin, tota, minkälainen ihminen sä oikein oot. Mitä sulle, Arto, nousee tuolta ensimmäisenä? Tässä nämä Merkuriuksen teemat, joka liittyy itse ilmaisuun hyvinkin voimakkaasti, taikka tiedon jakamiseen. Jakamiseen myöskin Saturnus yhtymä Merkuriukseen ja Chironiin, joka on sitten osa tämmöistä kultaista kolmioa. Eräänä tekijänä tulee Neptunus sinne, joka sitten tuo siihen semmoista vähän ehkä yliaistillisuuttakin. Ja sitten myöskin Jupiter, joka niin kuin, että tämä kultainen kolmio toimisi, siis tämä omaa tietoa niin kuin pitää jakaa muille. Hmm. Ja se on niin kuin tosi iso apu silloin omien lahjojen toteuttamisessa. Kyllä. Ja sitten kun Saturnus ja Merkurius on yhtymässä keskenään, niin täytyy tämmöinen ihminen harvemmin puhuu ihan puuta heinää taikka lämpimikseen, että se on niin kuin semmoista jämppiä tekstiä ja siinä on asiaa. Aivan. Chironin myötä siihen tulee sitten semmoinen auttava taikka parantava laatu myöskin mukaan, että osaa niistä omista kokemuksista ammentaa ja tuoda sitä tietoa ja auttaa muita. Joo. Se oli hyvä, kun mä katterin, rupesin hahmottelemaan kanssa tätä kultaista kolmiota tässä, niin se on aina oikein, että kun siinä näyttää, että löytyisi sinne nyt joku persoonallinen planeetta, ja nyt siellä on toi Merkkari niin ihanasti mukana tuossa, että niin tuosta tota, aivan varmasti saa niin kuin sillä kommunikaatiolla, vuorovaikutuksella saadaan niin kuin jotain todellisia tuloksia aikaiseksi, että silloin toi pyörii nätisti toi kultainen kolmio ja elämä niin kuin muiden ihmisten kanssa ja yhteistyössä ja siinä ideoiden jakamisessa. On kuun noususolmu on tuolla härässä ja vaikka tämä nyt ei ole aivan hyvin semmoinen persoonallinen tekijä tämä kuun solmun sijainti, mutta sen hallitsija, kun on Venus, härän hallitsija ja se tulee tähän tasan nousumerkille, niin se tuo sitten varttuneemmalla iällä, sanotaan, että ainakin ehkä tuosta 30 eteenpäin, niin hyvinkin semmoista ihmisläheistä otetta kaikkeen asioihin, minkä kanssa on tekemisissä. Ja se, lisäksi tähän nousumerkki, kaksonen, sekä tämä planeetta Venus, joka on yhtymässä nousuun, se on vielä tällä leijan kärkenä. Niinpä. Niinpä, että siellä on tuossa mukana vielä myös Vesta, että se niin kuin lisää tätä, että tälle kolmiolle täytyy omistautua ja antaa kaikkensa ja sellainen puhdas sydän mukaan siihen juttuun, niin sitten tämä toimii hienosti. Ja justiin se rakkaudellisuus ja välittäminen on mukana, niin sitten siinä varmasti se Chironkin hengittää vapaasti. Joo, ja Pallas on semmoinen hyvinkin korkean viisauden asteroidi ja Pluto siihen avautuvana kolmiona, niin tuo hyvin semmoista totuudenmukaisuutta myöskin sitten. Että se on, sieltä löytyy se semmoinen asioiden ydin ja perimmäinen viisaus. Joo, no näillä eväillä niin tämä kuulostaa tosi hyvältä, että mitä te olette nyt tekemässä. Mitäs se oli? Teillä on joku kurssi menossa. Joo, mulla on ystävän Mian kanssa tuolla Englannissa. Mia asuu fyysisesti siellä, eikä ole sen tähden tänään täällä paikalla. Mun velvollisuus on kertoa sitten meidän tulevasta kurssista. Eli lokakuussa on tarkoitus kahtena peräkkäisenä viikonloppuna järjestää tällainen avarikurssi, Aware, hyppy elämään. Ja siellä käsitellään ihan astrologisen luonnonanalyysin pohjalta sitä omaa persoonaa ja niitä omia tapoja toimia. Ja tavallaan siitä tulisi se apu siihen oppia ymmärtämään ja hyväksymään se oma toimintamallinsa. Että mä olen tällainen ja se on ihan ok. Mutta myöskin näkemään sitä vähän sitä perspektiiviä siihen, että jota kaikkia niin henkilökohtaisesti. Sitten myöskin ihan sieltä selvänäköisyyden parantamisen kautta myöskin sitä sellaisia tekniikoita, että pystyy näkemään myöskin siltä kannalta sitä omaa itseään vähän eri näkökulmasta, jos mä sanoisin näin.
pystyy ottamaan itseensä etäisyyttä ja oppia nauttimaan jokaisesta tilanteesta, mitä elämään tulee. Se on hyvin tärkeää, että koska kaikki tapahtuu niin kuin tapahtuu, niin miksi pistää vastaan? Että hyppää sen elämän mukaan ja nauttii siitä vuoristoradasta, mitä se on. On se sitten hyvä tai huono. Että sitä tämä elämä joka tapauksessa on, että sillä tavalla siitä voi tehdä onnellisen unen. Missä päin tämä kurssi pidetään? Se on tosiaan Englannissa sellaisessa pienessä paikassa kuin Painswick. Se on 1,5 tunnin junamatkan päässä Lontoosta. Aivan upeat nummimaisemat, että on tarkoitus olla tosi paljon siellä ulkona luonnossa ja metsässä ja eläinten keskellä. Ja myöskin sitä kautta meillä on yksi aiheena myöskin eläimet, luonto ja kommunikointi. Niin myöskin sitä, että miten joka ainut kasvi ja puu ja eläin elää siellä ja hyväksyy kaiken sellaisena kuin se on. Ei ne valita. Me ihmiset ollaan tällaisia, että me valitetaan. Ja se tulee paljon sieltä ajatuksista ja siitä omasta ohjelmoinnista. Mä kutsun sitä ohjelmoinniksi, että mitä on niitä opittuja tapoja. Joo. Eikö se hereillä oleminen tavallaan vaadi sitä, että tämän ohjelmointi unen tavallaan oppii pois ja herää niin kuin siihen hetkeen? Ja... Se on just oikea sana, ehkä semmoinen ymmärrettävä sana vielä, että sä opit pois siitä tututuista tavoista. Joo. Siihen mun mielestä just tämä astrologinen luonneanalyysi musta on ihan loistava pohja siihen, että en soppi ymmärtämään sitä omaa itseään, miksi mä olen tällainen. Ja sitten se, että mitä mulla on sitä kautta pois opittavaa. Niin saanko mä sanoa, mikä mulle on ollut hirveän tärkeä tuossa kartassa tällä hetkellä ja tässä ajassa? Totta kai ihmeessä. Elikkä siellä on se jodi. Sieltä se niin. Aurinko, kuu, Neptunus. Joo. Kertokaapa siitä. Joo. Sä oot oikein erikoistunut noihin jodeihin. No joo. Sehän on pakottava tarve ja aurinko ja kuu muodostaa tässä jodin kannan. Eli siinä tulee ihan selkeä tietoisuus. Voisi sanoa ihan, että jopa järki ja kuu edustaa tunnepuolta ja ehkä semmoista alitajuista. Ja sitten Neptunus sitten korkeimmillaan se edustaa semmoista henkisyyttä ihan jaloimmassa muodossa. Ja mä tulkitsen niin, että tämä jodin kärki on se suunta, mihinkä näiden jodin kannan energioita niin kuin ohjataan. Että sulla on hirmuisen pakottava sisäinen tunne niin kuin löytää täältä näitä jodin kärjen, eli Neptunuksen esittämiä asioita. Mitäs ne muuten on? Eli siihen tulee silloin tämmöinen hyvin suuri henkinen ote. On se, mitä kohti sä meitä. Miten se sitten ilmenee, niin se riippuu aika paljon susta itsestäsi. Ja sitten ei oikeastaan muut pysty edes määrittelemään, miten sun pitää se tehdä. Joo. Mun mielestä se on vähän niin kuin Neptunus tavallaan vähän sellainen kumppani tuolle Jupiterille, että jos Jupiter on sellaista ulkoista laajenemista ja sen kautta oppimista, niin toi Neptunus on vähän sama prosessi, mutta niin kuin sisäisen. Kyllä. Eli sun täytyy mennä aina vaan syvemmälle itseesi ja itseesi ja löytää sitä herkkyyttä ja sitä niin kuin alitajuista tai henkistä sisältöä ja sitä omaa missiota niin kuin aina vaan enemmän. Ja kun toi toimii noin niin kuin tollasena niin kuin puolittain dynaamisena ja puolittain harmonisena, niin kuin toi jodi on, niin se, että ne auringon ja kuun energiat sitoutuu niin kuin niin hienosti tohon sun prosessiin, joka on varmasti elämän mitta. Ihan varmasti. Täällä on jodin kärki on niin kuin merkkisijainnillisesti se on Skorpionissa. Ja sitäkin myötä tulee sama teema vähän, mitä tässä muutenkin on kartasta katsottu, tässä semmoinen aika syvällinen ote, ehkä hiukan vakavakin ote toisaalta, ja tarve löytää semmoinen asioiden niin perimmäiset syyt, vaikuttimet. Vähän niin kuin päästä kurkistamaan sinne verhon taakse, että miksi asiat tapahtuu niin kuin ne tapahtuu. Semmoisien vastausten löytäminen, se on varmaan sulle semmoinen aika must juttu.
että hei, tehän olette hyviä, te puhutte ihan minusta. Oi. Siinä se on. Joo, se on tässä kerrottuna. Niin. Että... Joo. Aika huimaa.